Tässä katsellaan arkistosta, jemmasta, pöytälaatikosta ja jopa roskiksesta kuvia ja videoita, omia tekeleitä kuitenkin. Niin melkein kaikki. Syksyinen Lyötyn puisto, Pohjaneito patsas ja kaiken keskellä Hiirosen oja kartan mukaan. Mutta näin tuttujen kesken Laaniska. Lokakuuta mennään, ollaan Siltojen Pokkityrmän päässä 10.45 sunnuntaina. Ja kovin on hiljainen liikenne niin kuin näkyy. Ei viekään se koira pois. Pikisarta kiertävä olku pyörätie, tai miksi sitä nyt haluaa nimittää, väylä kuitenkin ja ympäri pääsee. Hietasaaren ja Pikisaaren välinen silta. Näkymä kuvattu Pikisaareen päin. Oulun kaupunkikeskustaa vähän ylempään kuvattuna. Tämä on maaliskuu ja 2023. Ja hyvin pilvetön on taivas. Sitten tähän lopuksi tämänvuotinen 2025 lumenveistelykilpailu alkupala. Aurinkoinen keli ja pikkusen pakkasta. Vähäsen tuulta ja jotkut ryhmät jo kaivelivatkin lumikuutioita. Nallikarin talvikylä odottelee siinä kesäavausta. Ja siinäpä sitä oli sitten vanhempaa ja uudempaa videota ja jokunen kuvakin joukossa. Woo!